Kiitoksia ja hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Olen Pekka Pellinen Tekniikan Akateemisten liitosta. Ajattelin mennä suoraan illan teemaan, illan aiheeseen. Innovaatio, toiminta, yrittäjyys yleisesti ja Protavo-hanke erityisesti. Nämähän ovat tässä lähituntien teemat ja aiheet. Ja pienenä johdantona asiaan ajattelin käydä läpi viimeisen parin vuoden ajalta Protavo-hankkeen taustaa. Ja mistä tämä koko hanke on lähtenyt liikkeelle, minkälaisella motivaatiolla eri osapuolet ovat tässä mukana. Tekin osalta tämän tyyppisiä ajatuksia pyöri keskusteluissa jo hyvinkin 2-3 vuotta sitten. Meidän keskuudessa, insinöörikunnan keskuudessa, ajatuksen kulku eteni suurin piirtein niin, että on varsin laaja ymmärrys ja käsitys siitä, että maailma muuttuu. On lyhytaikaisia muutoksia, on rakenteellisia muutoksia ja meidän täytyy löytää uusia toimintatapoja, millä näihin vastataan. Tuo kuva tässä havainnollistaa näitä lyhytaikaisia suhdannemuutoksia. Ammattikunnan työllisyys tämän viimeisen parin vuoden laskusuhdanteen aikana kyllä notkahti selvästi, niin kuin tuossa kuvassa näkyy. Ja se on nyt tietysti yksi painetta luova tekijä. Mutta tämän ohella yhteiskunta muuttuu ja myös korkeasti koulutettujen rooli työmarkkinoilla on erilainen kuin mitä se oli 10-20 vuotta sitten. Me tarvitaan uusia rakenteita, uusia mahdollisuuksia, miten ihmiset voivat aktivoitua itse, luoda heille parempia edellytyksiä tarttua uusiin mahdollisuuksiin. Yksi konkreettinen ajatus, joka tekin puitteissa virisi, lähti parista yrityskohtaisesta keissistä. Meillä on ollut muutamia yksittäisiä tapauksia, joissa YT-neuvottelutilanteeseen joutunut yritys on avannut innovaation salaskuaan henkilöstöryhmälle, joka on YT-neuvottelujen kohteeksi joutunut. Ja niitä alkuvaiheen kantavia ajatuksia heräsi kysymys, että olisiko tämmöisestä toimintamallista luotavissa jollakin tavoin yleisemmin käyttökelpoinen malli. Tätä pyöriteltiin, asiaa kehiteltiin, havahduttiin siihen, että hieman samansukuisia kysymyksiä ja ajatuksia on pyörinyt muillakin foorumeilla ja muidenkin toimijoiden mielessä. Aika pian tuossa sitten, joskus noin 2 vuotta sitten, samanhenkiset löysivät hiljalleen toisensa ja muodostui tämmöinen aika tiiviskin ydinryhmä kehittelemään tätä Protavo-hanketta eteenpäin. Näitä tosiaan aivan keskeisiä tahoja tässä kehittelyvaiheessa on ollut Hermia Tampereelta, Jyväskylän teknologiakeskus, joka varmasti tämän osalta historian tunnette hyvinkin. Sitra on ollut mukana toiminnassa jo varhaisesta vaiheesta. Ja työ- ja elinkeinoministeriö tarttui asiaan myös siellä varhaisessa vaiheessa ja edustamani organisaatio Tekniikan Akateemia samoihin aikoihin. Vuosi 2009 meni valtaosin tämän toimintamallin konseptin rakentamiseen. Itse asiassa Jyväskylä on ollut aivan pioneeriroolissa. Täällä oikeastaan konseptia pilotoitiin jo pikkusen etukäteen, hieman ennen kuin se oli muodollisesti kaikilta osin edes saatu pistettyä paperille. Tässä on ollut semmoinen käytännön tekemisen kautta etenemisen vaihe myös nimenomaan Jyväskylän osalta. Viime vuoden loppuun mennessä tämä konseptointivaihe saatiin suurelta osin pakettiin kasaan ja Jyväskylän lukuun ottamatta Protavo-hankkeet ovat käynnistyneet sitten tämän vuoden alussa. Tällä hetkellä toiminta on jo laajentunut. Nyt voidaan hyvin puhua valtakunnallisesta toiminnasta. Tuossa on otsikko Miksi Protavo? Mitkä on niitä kantavia ajatuksia, kantavia voimia, minkä vuoksi tätä toimintaa pyöritetään? Minua henkilökohtaisesti lämmittää todella paljon se, että tässä hankkeessa ja tässä konseptissa yhdistyy kolme asiaa, 3 teemaa, jotka insinöörikunta on kautta aikojen kokenut itselleen hyvin läheisesti. Yksi niistä liittyy tietysti tähän innovaatiotoiminnan edistämiseen, innovaatiojärjestelmän tehostamiseen. Protavo, se tarjoaa selkeän ja suoran tien saattaa hyödyntämisprosesseihin semmoisia innovaatioaihioita, jotka todennäköisesti muuten jäisivät pölyttymään, jäisivät hyödyntämättä.
Sillä on selkeä tämmöinen kansallinen innovaatiojärjestelmää tehostava vaikutus. Yksilön kannalta yhtä selkeästi siitä näkyy tämä piirre, että Protomo avaa uusia uramahdollisuuksia henkilöille, koulutetuille osaajille. Ja viimeisenä tuossa listalla, mutta ei mitenkään vähäisimpinä, yrittäjyyshän tähän konseptiin liittyy hyvinkin vahvasti. Yrittäjyydellä on kytkökset noihin molempiin. Ja uramahdollisuuksia tässä konseptissa aukeaa joko yrittäjänä tai palkansaajana mukana näissä alkuun saatettavissa yrityksissä.